Olen kotoisin maalta, mutta opiskelut ja työt ovat tuoneet kaupunkiin. Mulla on kuitenkin pieni kaipuu pois hälystä ja sykkeestä. Kiireisessä arjessa ei myöskään aina ole niin paljon aikaa nähdä ystäviä kuin toivoisin. Viime vuosina olenkin alkanut haaveilla mökistä järven tai meren rannalla. Olisi ihanaa, kun olisi oma paikka, mihin pääsisi rauhoittumaan ja nauttimaan luonnosta, ja voisi kutsua ystäviä saunomaan ja grillailemaan.